Tervetuloa Alphalandiin, hyvät katsojat ja hyvät kuulijat. Tänään paikalla Mika Immu Ilme. Mitä kuuluu? Kiitos, hyvää kuuluu. Kiva, että sai tulla tänne. Hei, kiva nähdä taas pitkästä aikaa. Tässä menee aina muutama vuosi ja moikkaillaan jossain tyyliin liikenteessä ja, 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 ei tiedä ollenkaan mitään muuta kuin mitä sosiaalinen media kertoo, että mitä tapahtuu. Se on, se on juurikin näin, mutta saat oot aina täällä ystävä. Aivan, siellä mä löydyn. Me joskus oltiin aika paljonkin tekemisissä, silloin kun vapaa oli nuorta. Ja... Joo, kyllä. Pie oli, oli pienet piirit ja, ja, ja treenattiin paljon yhdessä. Mä muistan, kun Hangossa, niin, niin, niin meillä oli oma pikkuporukka. Ja teillä oli tässä ihan itse asiassa vieressä kombatilla niin oma pikkuporukka, niin me oltiin paljon tekemisissä. Joo, mäkin kävin siellä Hangossa joskus mm. jumppailemaan. Se oli makeet aikaa, oli. kun se oli niin semmoinen yhtenäinen se koko kenre. Niin se, oli. Se, vähän semmoista, muista, että muistat, että sä pohdittiin, että onko tämä nyt tulevaisuudessa joo. laillista ja mitä kaikkea. Kyllä. Se oli sitä aikaa, kun se taisi, taidettiin Jenkeissä kieltää vapauttelu jossain tietyissä osavaltioissa. Ja, ja, ja Näin taisi olla, joo. Ja olihan se aika pitkään silleenkin, että vaikka vapaaottelu oli, niin pidettiin vaikka fightingiin hengissä. Ja. Jos se kielletään, niin joku jää elämään ja Ja, ja sitten se oli jännä, jännä aikaa siten, si, sinänsä, että kun, ää, kun Jenkeissä kiellettiin jossain osavaltioissa sitä, ja Ruotsissa oli kielletty niin kuin vapaa ja, ja Suomessa, niin kun jengi meni kysyä poliisilta, lupaa, että saako tämmöisen järjestää tämmöisen paljasnyrkkitappelun illan finfightin, niin poliisit oli siltä, että joo, järjestäkää vaan. <laughs> joo, <Ja>, mä <laughs> et... muistan, kun August Wallen niin, niin. näiden kanssa oli yhteistyö, että sitten ne pelotteli vielä niitä, että kun ne oli suosittu, kun täällä sai vetää suotuun nyrkillä, niin että et ne otetaan ne matsit ulkona ja suomalaiset on jurrissa yleensä niistä tapahtumista, nuoret <laughs> kundit oli, mihin ne joutuu. <laughs> joo, tota, mutta on se makea nähdä, että siitä on tullut oikeasti niin urheilua tänä päivänä, että onhan se ihan erilainen. Joo, Ma mä nyt viikonlopun katsoa keitsiä. Mä astin suvilta liput ja menen suviin hurraa. No niin, missä se on? Eikö se jos? jossain? Niin se on siellä, missä se on aina ollut. Joo. Ne. Mahtavaa, pitäisikö itsekin mennä? Ehkä mennä. Mennään. Hei, elämää rikollisuuden jälkeen, minkälaista se nyt on? Aika tämmöistä tavallista, että mä teen kirjoja ja kans podcasteja. Nein. Ja elän tavallaan sillä julkisuudella. Ihan, ihan, normaali elämä, että tota, on se aika erilaista kyllä. No joo, mä voisin kuvitella, että se on. Kyllä siinä aluksi tulee semmoinen, mä voisin kuvitella, että joku urheilija, kun se lopettaa uransa, niin sit se elämä on hetken aikaa aika, aika semmoista liian yksinkertaista, liian, liian, semmoista tylsää. Kyllä mullakin siinä semmoisia hetkittäin niin semmoisia fiiliksiä, että tästäkin tää on. Että aamuisin vaan otto kouluun ja haetaan otto koulusta ja treeneihin. Et eikö se ole mitään muuta, mutta <köh> ikä on myös semmoinen hyvä asia, että kun tulee ikää, niin... se, se jää saa monessa asiassa. Yli 50 on vähän tyhmää, että se leikkii kovista. Tuohon. No joo, onhan se. Ja kyllä ikä tuo tavallaan myöskin semmoista tiettyä rauhallisuutta, että et, et pystyy olemaan paikoillaankin välillä ja pystyy nauttimaan sellaisista niin hyvin niin kuin yksinkertaisista asioista. Joo, joo. En mäkään sen takia lopettanut, että joku olisi laitonta tai, tai siitä tulee joku tuomio. Mutta se elämä valuu hukkaan, jos saat siellä taas monet vuodet, mm -hmm. niin kuin Se on niin kuin hukkaan heitetty elämä, niin jotain muuta välillä. No niinhän se menee, kysin pitää jotain muuta olla. Hei, ää, viimeksi kun me tavattiin, niin sä olit hiljattain silloin päässyt ää, ulos talosta. Sä istuit Sörnäisen vankilassa. Sörnäisten vankilassa, kauan sä istuit? 5,1. 5,1 vuotta. Joo. Ja se oli sen verran pitkää aikaa sulle, että sä et uudestaan halunnut takas. Mutta kyllä mä voin myöntää näin tämmöisenä niin kun sivusta seuraajana ja, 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 kauan sut tuntenut ja nähnyt sun touhuja, niin oli mä alkuun vähän skeptinen silleen, että jaa, näinkö, näinköhän se niin valuu takaisin sinne, sinne samoihin piireihin. Tai ei välttämättä samoihin piireihin, mutta Köh. Samoihin äh, puuhiin, sanottaisiko näin. Ja sä, sä olit kirjoittanut kyllä ekan kirjan. Ei kun se oli just tuossa. Se oli vasta tekeillä. Se, se oli tekeillä, se. joo. Mutta jos, jo, jos lähdetään siitä hetkestä, eli kun sä tulit ulos vankilasta, niin miten se sun elämä siitä jatkuu? Onhan sitä hirmua semmoinen haavoittuva tilanne, kun sä tuut, tuut sieltä. Ää, sulla ei ole duunia. Ää, ää, mäkin olen sen verran kuitenkin tunnettu ihminen, että mä kannan sitä semmoista mm -hmm. leimaa lopuelämään. Mut tunnistetaan. Mä en voi niinku muuttua ny, herran nykäiseksi ja hakea duunia jostain tai jotain tällaisia hommia. Sitten pitää se jotenkin itse löytää se tie. Ää, on siinä on ollut tämmöinen vedenjaka ja mulle tuli aika paljon vielä ehdotuksia siinä, siihen aikaan, kun me ollaan tehty ekaa podcastia, Et, hei mua tällainen juttu ja tollainen juttu ja, mukaan tällaiseen juttuun. Ja, tota... no, ny, nythän me ei noista ehdotuksista voida, me ei voida ohittaa niitä ehdotuksia ilman, että sä kerrot vähän enemmän. Että minkälaisia... no siis ne on törkeitä huumausainerikoksi. Okei. Okay. kun Mä en ole kuitenkaan, mä en, ole, mä en ole puhunut Ketään koskaan. Mä en ole vasikka mm. tai semmonen, niin. mutta on niin kuin testattu, että et mä oon kovas paikas hiljaa. Niin se on semmonen niin hyvä CV tuossa elämässä. Mutta sitten kun sä kaikkien sanoit, että en mä lähde, niin kyllä ne siitä sitten niin kuin rauhoittu sit. Ei toi vaan lähde enää, niin sitten ei joutua ehdotella. Onneksi ne ehdotukset oli sen verran paskoja, että niitä ei niin kuin kannata, tos maailmassa ei kannata katsoa joka peliä pelata. No ei varmasti. Niin, tota, sun pitää tunnistaa ne, missä olisi jotain järkeä. Niin se ei ole missään mitään järkeä. Rikollisena katsotaan miettii aina kuitenkin, että missä niinku hyöty ja riski kohtaa. Niitä huumeet pitää myydä monta sataa kiloa ennen kuin sun, sun se hyöty on sellainen, että sä voit ottaa siitä kovan tuomion. Mm. Ja sitä ennen, kauan ennen sitä on jo viranomaisten tutkassa ja sitten toinen asia, niin se on vanhenemisaika 20 vuotta. Se tuomio voi tulla pitkän ajan jälkeen vielä. Niin se varmaan tar vähän niin kuin nykyään niin urheilijoilla niin doping, niin sehän jäädytetään se näyte ja, ja jos vaikka seitsemän vuoden päästä on keksitty joku uusi keino tutkia se, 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 se aine tai se käytetty apu siinä, niin, niin, niin sitten sit voi jälkeenkin päin saada sen tuomio. Se ja on Varmaan just... se menee tuossa noinkin, kun te, tekniikka kehittyy ja, ja kaikki näin, niin ne voi kaivaa jostain. Sitten sitä tietoa on niin helvetisti, että vaikka, vaikka silloin kun Sil Silkkitien serveri löydettiin, mm. niin sit mitä enemmän sieltä vaan pengotaan sitä, sitä enemmän tulee tuomio. Nyt, nyt tuoreen oli se FBI, se ANO-järjestelmä. Mitä enemmän ne saa vaan käytöstä materiaali läpi, niin sitä enemmän tulee sitten tuomio. Se, se, voi olla sitten sille rikoksen tekijälle vähän semmoinen erikoinen tilanne, kun sulla onkin se elämä jäänyt jo vuosikausia sitten taakse ja sulla perhe ja ihan, ihan, uudet kuviot ja hei, käypäs heittää vielä tuosta tuommoinen 13 vuotta. No, joo, mä käyn. Venatkaa te tässä. niin. niin. Tota, sullakin kumminkin verrattain pitkä tuomi oli ja, ja tota... Se jouduit kauan siellä olemaan ja, ja semmoisessa ajassa, että, että sun, sun, sun poika oli, oli, tosi pieni silloin, niin tuliko sulla jotain omatunnon tuskia siitä, siitä, että sä, sä ikään kuin oot poissa sen ajan? Totta kai se on se, mikä siellä mm. rassaa päätä, kun se lapsuus on ainutkertaista. Otto oli esikoulussa, kun mä, mä sisään ja, ja sitten se oli yläasteelle menossa, kun tuu, tuu hmm. pois. Joku tämmöinen ajanjakso se oli. Kyllä se päätä. Totta kai se rassas päätä. Ähm. Siellä on hirmu ristiriitaiset fiilikset, kun mä oon tehnyt satoja niitä törkeitä huumausainerikoksia. Mut sitten mut tuomitaan sellaisesta, mitä mä en oo tehnyt. sitten mä oon Tä on, tää on hmm. helvetin väärin. Ja on semmoista ristiriitaiset olot, se se kestää kauan ennen niin kuin sä työstät niitä asioita, että saat sinut sen mm. asiakas. Nyt mä oon vasta niin kuin kaikki on ihan all right. Mutta silloin siinä hetkessä kun se tulee, niin mulla oli todella synkät ajatukset. Mä ha haudan kostoa yhteiskunnalle. Mä ajattelin, että mä murhautan tästä hyvästä pari kyttää, että ihmiset oppii olemaan. Kaikki tämmöisiä mä mietin, mitkä on nyt tietenkin mielisairaan olosäätöksiä. Siis, Mutta silloin mä oon miettinyt, että just vaikka että joku Otto otettaisi mut pois. Mikä mm. niin aika tyypillistä, kun saa tuommoisen tuomion. Niin mä olisin ihan sata varmasti ollut valmis kostaa sen. Niin siis mä, mä, mä veikkaan, että, että toi, on, toi on varmasti se vaihe ennen kuin sä niin kuin hyväksyt sen. Joo, joo. Että et, et hei, et, mä oon nyt mokannut, että et mun kuuluu kärsiä tästä ja ja, ja se, se, on, se, on, vähän niin kuin se alkoholistilla varmaan se kieltäytymisvaihe. <lipiä> niin. Se, Vai? No joo, varmaan jotain, jotain, jotain tollasta. Uh, harmi, että on ajautunut pelaa sellaista peliä. Se peli mm. on likasta puolia toisin. Siellä, mm, se, se, tota, ne näyttökynnykset huumejutuissa on vähän semmoisia aina sellaisia mielikuvituksen tuotetta. Mutta mut sitten taas niin kun, ketkä niistä valittaa, niin on entisest huumekauppia. Et meitä on nyt kohdeltu tässä kohtaa ihan tosi väärin. Öö, se on vaan meidän semmoista politiikkaa. Ja, ja jos ei se asia olisi näin, niin hirveän paljon vähemmän sitten huumekauppia tuomittaisi mistään. Mm. Et se, se vaan on se pelin henki. Mutta totta kai kun se ei ole se näyttökynnys vaikka samanlainen kuin henki rikoksissa, niin sitten tota, sit niistä purnataan siellä ja tulee semmoista katkeruutta. Ja, ja tota, mä oon onnekas kuitenkin, että mun lähti se siviili aika hyvin. Mä teen heti menestyskirjaa ja toisenkin. Ja, että sä pääset semmoiselle hy hyville urille. Et kyllä se, se voi mennä toisinkin päin ihan, ihan tosi helposti. Mikä sulla oli suunnitelma silloin, kun sä, kun sä istuit vielä ja se, se vapautuminen lähe, lähestyi? Niin mikä sun suunnitelma oli silloin, kun silloinhan sä et tiennyt vielä tästä kirjaprojektista? Eikö se tullut vasta koevapauden aikana, kun sä tapasit tän jonkun kaverin? Joo, kaveria, joo, joo tota, mä olin mennyt sinne Radio City töihin. Mulla ei ollut oikeastaan hirveästi mitään suunnitelmia. Varmaan ne liittyy, mä en oikein muista, mitä ne oli. Varmaan saaliin liittyviä, liittyviä juttuja ja semmoisia, että no, mä rupean sitä sitten puuhastelemaan. Se pelotti ihan sairaasti. Se ihan, mä olin aivan kusessa, kun mä tulin sieltä ulos. Kun se, on, se on kuitenkin niin pitkä aika, että sitten se rupeaa tuntua, että on ihan ok olla täällä peitolla vaan. Ollaan mm -hmm. täällä vaan pyöritellä peukaloita. Ja sitten pitäisi mennä ihmisten äh, jo, äh, pariin. Mä oon niinku. Tiedätkö, lomilla joku, mä menin kauppakeskukseen. Kyllä, mulla rupeaa niinku. Kädet vähän vispaan. Mä huomaan, että tämä ei olekaan hyvä fiilis täällä olla. Et lähdetään vetämään täältä. Haluaisi olla niinku ihan rauhassa. Niin. niin onhan sitä vähän sit siinä kuosissa, että oot sä nyt enää ihan työkykyinen. Mäkin olen ollut kuitenkin aika sosiaali mm. sosiaalinen tyyppi. Tavannut tuhansia ihmisiä. Ja Mä... saataan ollut esillä. Ja just näin. Sellainen... Ja sit sä oot semmonen, että mm. Sehän palautuu kyllä aika äkkiä, mutta ei se ihan täysin se ei palaudu kyllä. kyllä mä huomaan, että mä oon ottanut niistä vähän osumaan semmosia. jos makkari esimerkiksi kiinni, niin mua rupeaa vituttaa se. Mä on, avattava se ovi, niin sit mä voin nukahtaa. ei mulla ennen tommosia mitään ollut, mutta mä oon, liian sellissä. Niin mä, joo, mä sanoit siinä jos, jossain sun podcastista just tosta asiasta, ja mä rupesin silloinkin nauraa, mutta mut Voisin kuvitella jo, että se on just noin, että kun sä oot ollut lukittuna, niin sä et halua tavallaan kokea sitä. M mä ajattelin semmoista alkuun, kun sä, mäkin olin monta kertaa rapun oven edessä. Mä seison siinä näin ja ihmettelen, miksi ei kukaan avaa tätä. No, no, sitten, naapuri tulee sieltä ulos ja seisot siinä. Siinä on aika välkky fiilis. Ei, kun mä tätä arkkitehtuuria tässä ja Ei ihmekään, että siellä taloyhtiössä sitten vielä vietitään, että vittu toi on sekaisin toi ilmeeni. on se kyllä seudu ihan oikeasti. Joo, jo. Ei, mutta joo, varmaan se noin menee, että ku ja se on meille, Meille maalikoille se on tosi va vaikea ymmärtää, tuota, tuota, että sä oot totaalisesti ää, niin ulkona tästä ulkomaailmasta. Joo, kyllä siihen, ja mitä jos, jos oikeasti rikollisuutta halutaan torjua, niin ne on jo sellaisia asioita, mihin pitäisi kiinnittää huomioon. Että kun se aika pienikin tuomio on jo sellainen, että sut lähtee duunit Meen. ja kämpät ja, ja silloin sä oot jo siinä tilanteessa koska jos ei siihen kiinnitetä huomioon, niin sitä selliove on ihan turha avakkaa. Koska meidän pitäisi jotenkin palautua tänne yhteiskuntaan. Meistä pitäisi tulla kunnon veronmaksajia. <coughs> se on niin raaka se homma, kun sä lähet sieltä, tai mä oon nähnyt mihin se johtaa. Niin. on kaksi muovikassia, missä on jumppakledyt ja, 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 ja sitten saa se 300 euro kotiutusraha. Ne kävelee tuohon Sörnää sitten mutkaa ja vetää hirveät juurit. Ja parin kuukauden päästön on takaisin siellä. Kyse elämä on kuitenkin selviytymistä näin, niin siihen selviytymiseen olisi hyvä luoda vähän paremmat olosuhteet. Mikä sun mielestä olisi semmoinen keino, millä tavalla sitten luodaan ne paremmat olosuhteet? Esimerkiksi niin, että vapautuu vankilasta? No, se olisi tärkeä, jokaiselle hoitaa asunto ja työpaikka. Mä, mä tota, onks meillä sitten, mullakin on vaan kysymyksiä, mulla ei vastauksia. <simus> Mutta joskus, <simus> joskus se, että esitetään kysymyksiä, niin, niin se pakottaa <simus> sitten meitä fiksummat miettimään niitä <simus> vastauksia. No tota, ne on ne kaksi asiaa. Kun sulla on katto pään päällä ja duuni, niin kyllä kaikki haasteet, mitä elämä sulle heittää eteen, niin onhan ne niinku paljon helpompi kohdata sitten. Mm. Tota. Mut, jos mä saisin päättää asioista, niin kyllä mä koventasin tuomioit ihan helvetisti. Mutta mä koventasin myös näyttökynnystä. Silleen, että se tulee sitten oikeasti oikeasta asiasta. Mutta se tuomio saisi olla aika paljon kovempi. Se Voiko se nyt tehtäilet että kuinka paljon niinku, törkeät huumausainerikoksia, Joku Janne Nakit ja muut. Mm. Sä, saat, sä saat niistä 13 vuotta. Se puolikkailla, kuusi ja puoli vuotta kiinni. Sä oot voinut tehdä neljä miljoonaa rahaa. Venä, nyt jos puhutaan Katiskasta ja, ja, ja jätkät sai 13 vuotta, niin meneekö se niin, että ne molemmat pääsee ulos kuuden vuoden jälkeen? Ei pääse. Tai ja, siis? Ei pääse, kun tuota, Janne Nakil on niin eri, erilaisia Janne Nakil... Sehän se... ei ole ensi kertaa. Ei, ei <laughs> Hänellä oli se 1,10... Oli se eka tuomio, mitä hän on juossut karkuun sinne Espanjaan. No sitten hän neuvotteli siitä loppu niistä petoksista, niistä alvihuijauksista 2,7 vuotta. Nyt ollaan sitten lähellä vitosta. Ja siihen tulee sitten tämä törkeä huumausainerikos 2,3, sillä siitä lussitaan 8,8. Ja sitten kun sä yhdistät nämä kaikki, niin Janne Nakki on jonkun 12 suvea kiinni putkeen. Ihan kuin elinkautisen vetäisi. Se on vittu 60, niin kun se pääsee Joo, joo. Ja sitten taas niin Nikon, Nikon, osuus on semmoinen, että se olisi siitä ekasta keikasta vetänyt, se sai 11. Sen puolikkailla, niin se olisi ulkona. Nyt, se sitten tota, tekee toisen melkein yhtä ison jutun, niin tota mä epäilen, että se on semmoinen juttu, mikä katsotaan korkeimmassa asti, mm. koska se on niinku semmoinen porsareikä tuossa hommassa, jossa sä saat aika lähelle maksimit ja sä pääset vapaalta vastaan, niin sä et saa merkittävästi enää lisää kakkua vaikka sä puskisit kuinka paljon sitä kamaa. Ja tällaista reikä, Niko Rantaaho on käyttänyt, hänhän sai niinku puolitoista vuotta lisää lusittavaa semmoisesta teosta. Niin. Se on aika huono viesti yhteiskunnalle, no, että hei, jos te pääsette niin ulos, niin tehkää niin paljon rikoksia, kuin, mm. että te voi saada mitään. Mä, mä uskoisin, että siitä niin kuin vahva ennakkopäätös tulevaisuutta ajatellen. Sä, sä sanoit tossa, että, että tota, ää, se, kun se on likasta peliä puolin ja toisin, ja mä, mä, mä oon siis seurannut tätä, tätä Case Arnioa, niin mä oon lukenut, kirjan siitä. Mä oon lukenut myöskin sen Arnion kirjan ja, ja, ja näin. Ja jotenkin nä, näin tämä menee mun omassa päässä, että et, et sitä peliä pitää pelata liikaisesti. Ja, ja, se tarkoittaa sitä, että, että tota, ne sitä, että et, et niiden poliisejen pitää siellä ajatella, ja ehkä jossain määrin myöskin toimia kun rosvot, jotta ne sitten ne rosvot voidaan saada kiinni. Oletko samaa mieltä tästä asiasta? No on, on, on siinä mielessä, että jos ne näytöt olisi sellaiset, kun jos vaikka näy henkirikoksissa, niin tuolla lusisi ihan hirveän vähän porukkaa niistä. Tuolla olisi ihan helvetisti huumeita. Mm. Ö, että se, että ne toimii samalla lailla kuin rikolliset ja niin, se on aika semmoinen suljettu ympäristö, kun sun, sun pitää luottaa niin paljon siihen toiseen. Miten sä muuten pääset sinne mukaan, jos et sä ois vähän samalla lailla kuin mm. Rosvo? Kyllä mä oon samaa mieltä sun tota, sen mä tiedän, että Arni on ainakin tämän näytön perusteella, mitä, mitä nyt häntä vastaan on, niin kyllä se vähän ehkä liian syvälle sitten porautui sinne niihin piireihin, vai, vai onko se vaan niinku sattumaan kauppaa, että, että, näin kävi? Mitä mieltä sä oot? Tai mitä sä oot no, kyllä? mä, mä tota, huumejutusta oon täysin samaa mieltä, että Arnio piti saada tuomio. Siinä on varmaan käynyt joku vähän vauhtisokeus, kun he on löytänyt tuommoisen yhteistyön mm. Vilhusen kanssa. Jos mä itse ajattelin <coughs> sinne niin kuin Vilhusen housuista, niin ne mahdollisuudet on kato rajattomat. Joku sun omasta jengistä nostaa vähän päätä, sä koet, että siitä voisi olla uhka. Panna lusimaan se. Mm. <coughs> sä tiedät, kenellä on kamaa, kenellä ei ole kamaa. Sä hallitset sitä pelikenttää. Kun sulla on se tiedustelutieto mm. käytössä. <köhön> no, <köhön> sit se murhatuomio, mitä Arnio lusi, niin se on aika raaka tuomio poliisille siitä, että hän ei ole tehnyt tarpeeksi estääkseen murhan. Siitä Arni on nyt saanut elinkautisen. No, tämä on mullakin se, niin, se, no, niin se kysymys. Ke Kekkuli pidetään tämän murhan maksana ja, maksajana ja tilaajana. Hän ei saa mitään. On se, se on melko raaka, äh, raaka homma. Mm. Se on vaan niin kuin meidän yhteiskunnallisesti niin... Rotta temppu, minkä Arnio teki, niin sille ei tavallaan mikään tuomio riitä. Se pitäisi viipaloida palasiksi, että ihmiset olisivat tyytyväisiä. Mm. Kyllä mä luulen, että nyt, te, nyt toisaalta, jos toi henkirikos pitää hovissa, niin silloinhan tota Arniolle tehdään vaarallisuusarvio. Ja kyllä mä veikkaisin, että se psykopiste, että siellä on aika punaisella. Kun... No, vois kuvitella <laughs> joo. <laughs> Mutta me voidaan saada siitä nyt sitten joskus tietää, että hän ei... Vapaudu ilman sitä vaarallisuusarvioa. Ja mikä se vaarallisuusarvio on? Mitä no siellä, siellä tulee esimerkiksi, kuinka vaarallinen hän on, kuinka iso uusimisriski, murhauttaako tähän lisää ihmisiä, Jari Arnio, tämmöiset asiat. Se, elinkautista pitää lusia vähintään 12 vuotta, minkä jälkeen sä saat kerran vuodessa anoa hovioikeudelta vapautumista. Ja joka vuosi tehdään tämä vaarallisuusarvio siellä lauermaat ja muut haastattelee sitten Jari Jarnia, että pystyykö sinut tänne ihmisten joukkoon. <coughs> se pisteytys, psykopisteytys on 40 on maksimi ja <coughs> 20, jälkeen, 20 pisteen jälkeen saat psykopaatti. Late Johansson niin sai 39 pistettä. <coughs> Minkäs, mikä ilmeensä? saa? <coughs> Mulla ei ole tehty. Ai ku... sulle, niin <coughs> se on vain henkiryky? Joo, no, se on henkiryky. Okei. Okay. Varmaan, jos joku nuppilääkäri tutkisi, niin olisi vikaa aika paljonkin. Totta kai. No, en mä sanoisi, että ehkä, ehkä, ehkä siinäkin on, on kumminkin olemassa tasoja. Niin kun... No mä, mä ajattelen ihmiset ihmisinä sille, että nykyään kun puhutaan kaikista arvoista ja tällaisista, mm. se, on, se on niin helvetin helppo. Niin lokeroida joku ihminen että sä oot rikollinen, sulla on eri arvot. Ei mulla ole samat arvot kuin vaikka just jollain na Janne Nakilla. Mm. Vaikka me ollaan molemmat rikollisia. Mun päässä on rikoksia, mitä voi tehdä ja mitä ei voi tehdä. Mulla on semmoinen oma kategoria. Mm. Me ollaan nuorena miehenä oltu vapaaottelun parissa. Meidän luonteessa on pakko olla jotain vähän samanlaista, kun me ollaan aloitettu semmoinen harrastus silloin. Mutta ei meillä varmasti ole samat arvot. Ei. Et tota, mun mielestä, kun joku on ihan rotta, niin sen voi risualasti ja raudottaa ja viedä perunakellariin ja panna sitä vähän uuteen uskoon. Äijän se hipokraatteen vala saattaa vähän tökkiä siinä. <coughs> <Et tos> <tiiä? Et tos> Tämä ei, ei ole hyvä ei juttu. Näin <tos> <tos> niin, niin. niin Joo, ei, nä, näinhän se varmasti menee, että, että se on, se on niin kuin... Äh, jos me laitettaisiin tähän näin pöydälle meidän molempien top 5 arvoa tai top 10 arvoa, niin siellä olisi varmaan samanlaisia arvoja jonkun verran. <coughs> öö, Mutta mut ehkä siellä sitten löytyy semmoisia niin kun arvo, tai luultavasti löytyy semmoisia arvo, arvoja, mistä me ollaan eri mieltä. Ja myöskin täytyy muistaa se, että jos, jos, jos ajatellaan vaikka, että, että öö, Sanotaan nyt vaikka, että veljeys olisi siellä yksi arvo, joka on varmasti, niin kuin sullakin ainakin jossain vaiheessa ollut semmoinen tärkeä arvo, ja, ja, ja ö, jengeissä on tätä samaa arvoa. Sitten taas, jos katsotaan toisaalta puolelta, niin myöskin poliiseilla on tätä samaa arvoa, ö, tai, tai arvostetaan sitä samaa arvoa. Mutta se, että miten me miten sitten käytännössä toimitaan tämän arvon ympärillä ja miten me tulkitaan tätä arvoa, niin se saattaa olla sitten erilaista. Niin, siihen mä koen sen hirmu kiusallisena yleensä sen koko arvokeskustelun, kun sillä yleensä nostetaan itteensä jonnekin jalustalle ja pidetään sitä rikollista siellä alle korissa, Mutta tota, kun mäkin olen niin kuin tutustunut nyt poliiseihin podcastin mm. kautta ja esimerkiksi Harilla, karhuryhmässä, niillä oli aika makea juttu niin kuin karhuryhmän sisällä, että jos, jos vaikka hei, heihin kohdistaa joku uhkaa, niin he menee koko karhuryhmä sitten, että et se on uhka heitä kaikkiin vastaan mm. ja menee yhdessä sitten vastaamaan siitä. He kysyy jostain kerhotilalta, mikä homma teillä oli siinä menossa. Se on arvostettavaa semmoista jengeissä. Sitä toitotetaan aika paljon sitä respect, brotherhood, mm. loyalty juttu, sitä kok, niin kuin sit kokee aika vähän siellä. Tota, Mutta onhan sielläkin suoraselkäisiä siellä jätkiä. Ja sitten on ihan rottia. Ihan, ihan samalla like kuin poliisissa. Että tota, mun, mun, mielestä se on ihan sama, onko se poliisi, pappi, rosvo, ihmiset ihmisenä. Niinhän se mun mielestä pitää mennä, mm. että sä et, niin kun, sä, et Sä, sä et pysty tuomitsemaan sitä, sitä yhteisöä sen yksilön perusteella. Joo. Nykyään kun on toi somejuttu kaikilla aika tapetilla ja muuta, niin kyllä mulla niinku, joku mainostaa vaikka hirveästi, että mun lapsi on näin ihana. Mä, teen mun, mä rakastan mun lasta. Ja se toitottaa sitä niinku koko ajan. Niin kyllä mul, mulle tulee siitä, että onko sulla kaikki ihan ok ton kun se on niinku ihan luonnollinen asia. Mm. Tai, tai avioliitto. mainostat sitä niin, liitin. Meidän avioliitto on aivan eri, erilainen kuin muilla, että on niinku vitun paljon ihanampi. Ja sä joka päivityksessä tilitat sitä, niin kyllä mulle tulee semmoinen käänteinen reaktio, että onko teillä kaikki ihan kondiksessa, mm. kun se on luonnollinen asia. No mutta Teidän avioliitto, niin onko se nyt sitten ihanampi kuin muiden? Te, te ette väitele siellä päivittäisistä asioista, ei riitoja. Ei, ei, ei. Mun, mun mielestä keski ihmiset ei saa puhua näistä asioista. Keski-ikäisten ihmisten niin kuin esimerkiksi seksielämä on jo niin esteettisesti kamala, että sitä voidaan pitää rikollisena sitä toimintaa. Joo, varsinkin jos sitä jakaa johonkin. Just näin, just näin. Se on ihan totta. Hei, nyt kun puhutaan arvoista ja siitä, että, tai, tai kun sä sanoit siitä, että, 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 että kun sä pääsit vankilasta ja oli tosi vaikea edetä sieltä niin eteenpäin, niin, niin ää, millä, millä, millä sisällöllä sä oot korvannut sitä aiempaa sisältöä sun elämässä? Niin kun... mä, mä en osaa vastata tuohon kun mä en oo tehnyt sitä noin että mä olisin täyttänyt sen jollain. Mulla on, mulla on käynyt hirveä säkä, että mä tapasin sen longan mun lapsuuden mm. kaverin. kaveri ja sitten se järkkäs mulle noi kirjaprojektit ja nyt mä teen kolmatta kirjaa ja näin mä sain Mikäs sitä. Mikä kolmas kirja ensimmäinen, ensimmäinen, oli se, se oli Immu. Mikä se nimi oli? Sen nimi oli Immu, Sen se nimi oli, oli kerta ja sitten oli tämä vankijuttu. Joka oli Immu, vankinumero. 1861, joo. joo. Ja kolmatta, mä en halua sanoa vielä sisältöä, kun ihmiset menee niin hysteeriseen kuosiin mun kirjoista tietenkin, että mitä mä nyt taas sit hölötän. Niin annetaan niiden niinku viettää tosta tommonen kiva joulu ja vähän kevättä. Ja, ja sitten vasta sit hysteeriaa. <laughs> joo. Tota, onko se samalla tavalla, jatkaako se samaa linjaa vai onko se fiktiivisempi vai onko se Seksia, huumeita ja väkivaltaa. Seksiä, huumeita ja väkivaltaa. Mitä sitä muuttaa? Ei, ei. muuttaa? Se on hyvä linja, millä on aloitettu. <laughs> ne, <myy, laughs> ne, ne myy. Se toimii. Kyllä, kyllä mä uskon että jengi-dikkaa. Ainakin, ainakin ne on myynyt ihan sairaasti. Elämän Elämänkertaan on myyty 100 000 kappaletta. Mieti, uusi... mieti, että jos, jos, jos tuohon kerättäisiin tuohon, tuohon ulkopuolelle 100 000 ihmistä, jotka tulisi... Ka kaikki, jotka on lukenut sun kirjan tai ostanut sun kirjan, enemmän lukijoita varmaan on kuin ostajia tietysti kumminkin, niin onhan se aika iso määrä. On, on. Se on Suomessa vielä varsinkin, kun täällä julkaistaan joku 8000 kirjaa mm. ja mä oon siellä jossain prosentin parha parhaiten myyvien kirjojen joukossa. Jätkää on niin... siinäkin prosentti. Uuskin <laughs> niin. on mennyt 50 000 ja se on ollut kuitenkin vasta... Kaksi kuukautta myynnissä, että Elämän kertaa on myyty kolmas vuosi menossa niin. ja nyt se on niin kuin satkussa. Niin se on se, tämä toinen on mennyt todella, todella hyvin. Mitä, tota, <coughs> minkälainen kirjailijan päivä on? Mä, mä teen sen kirjan ihan arjen lomassa. Mä, tota, mulla on semmoinen pieni muistivihko, mihin mä laitan niin kuin hakusanoja milloin mä yhdistän sen siihen tarinaan, mikä mun päässä on. Ja yleensä kun mä vien oton harjoituksiin, että mä oon yksin autossa, otto treenaa ja mun pitäisi olla siellä kylmässä autossa, mulla ei ole mitään tekemistä, niin silloin mä rupean äänittää sitä kännykällä sillä audio mm. puhun semmoisen pienen pätkän, minkä mä sitten lähetän sähköpostin muodossa kustantajalle, mikä litteroi sen tekstiksi ja lähettää sen sitten kirjailijalle, mikä sen duuni on vähän semmoinen niinku palapelin kasaaminen. Se kasaa niistä eri tarinaista sit sen kirjan. Semmoinen se on, mutta se syntyy niinku ihan siinä arjen lomassa. Mutta se, se vaatii semmoisen ähm, yksinäisyyden. Se, sä et pysty sitä... Niinku semmoisen sit, hetken, Joo, joo sillä että sä oot ihan itseksesi. Ja joskus, jos, jos mun pitää vähän työstää sitä sitä mun Tarina, niin sitten mä yleensä teen jotain pitkiä kävelylenkkeitä silleen, että mä oon itekseni niiden ajatusten kanssa, niin sitten mä saan ne, saan ne ihan hyvin. Kyllä mä oon tavannut <coughs> muita ihmisiä siltä elämän jaksolta, niin sitten mä inspiroidun siitä, ei vitsi, tämähän olikin makea juttu, ja tää pitää kertoa, ja se, semmoinen se mun päivä on. Minkälainen se päivä muuten on, jos ajatellaan sitä, että, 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 että okei, että tämä kirjan kirjoittaminen... Ja Mä luot lokeroisin, tai lokerointi on ehkä tyhmä sana, mutta, mutta mä laittaisin, sä oot kirjailija nykyään, ammattikirjailija. Niin minkälainen se muuten on se ammattikirjailijan päivä? No mä oon onnekas, että ne on myynyt tolle. Mun ei tarvitse tehdä, mun ei pakko tehdä mitään työtä, jos mä en halua. Mä elän noilla. Ö mä teen niinku semmoiset duunit, mitkä musta on niinku makeita, just joku rosvopoliisi podcast mm. tai joku, joku tämmöinen. Öö, mä oon Oton harrastuksissa mukana. Otto opiskelee siellä urheassa. Se on olympiakomitean alainen jalkapalloluokka. Ja sitten hän pelaa hoiko akatemiassa Ne on aika hektisiä, ne päivät. vaikka torstai on semmoinen päivä. Eikö se lukio vai? Ei, kun ylä, ylaste. 7.45 pitää olla Saharassa aamutreeneissä. Siitä lähdetään treenin jälkeen liikuntamyllyyn, missä on urhean omat urheiluharjoitukset. Sieltä hän tulee itse metrolla kouluun, opiskelee päivän. Ja mä oon vastas häntä, että mä haen hänet koulusta ruokin nopeasti. Ja menen, vien hänet takas Saharaan, seuran omiin harjoituksiin. Se on aika pitkällä se päivä, kun sieltä tullaan. Jos, jos oton pitäisi mennä jollain yleisillä ne aam, aamut, niin se on, se on liian haasteellista. Mä haluan olla siinä niin kuin mukana ja <coughs>, tukea sitä siinä hommassa. Ja sit, sit mä oon onnistunut kehittää tämän oman elinkeinon siihen, että mä voin tehdä sitä siellä autossa, kun mä mahdollistan tämän otolle. Niin se, se on semmoinen niin hyvä symbioosi. Se on mun... no toi, toihan on täydellinen symbioosi, koska kyllähän me tiedetään se, että, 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 että niin kun se, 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 oton systeemi, niin se ei toimisi ilman sitä tukea, ei, mitä se sinä annat. Et, et, et vai, mä, mä, ainakin henkilökohtaisesti uskon, että et, et on tosi paljon lahjakkaita urheilijoita, jo, joiden ura voi kaatua siihen, että se, se, se tukiverkosto ei toimi. Kyllä, kyllä. S sit kustannuskysymyksiä on sellaiset, että esimerkiksi nyt Otto sai just uuden kutsun maajoukkueen leirille. Se on Eerikkilässä kolme päivää. ja aika paljon sitä opiskelua pois, mm. kun sitä ei voida tehdä viikonloppuisin, kun se maksaa liikaa. Mm. Jollain pitää kompensoida se, niin sitten se, että jos se vielä se vähänenkin aika menisi tuolla jossain metros ja kävellessä, niin... Se on vaan liikaa. Oh no. Kouluhommatkin pitää hoitaa kuitenkin. Joo, en, toihan on täyd täydellinen symbioosi, mikä teillä on meneillään tuossa. No muuten ne päivät sitten menee, kun mä oon vienyt skoleen, niin sitten mä menen itse kisahalliin treenaille ja näen sun appiukkoosi ja, ja, ja puhutaan paskaa ja jumppaillaan ja sitten tota, sit on kiltapäivä ja otto treenistä. Mitä sä jumppaat nykyään? No mä käyn vähän punttiin nostaa ja sitten mä käyn bokraan vielä. Painit on vähän jäänyt, kun mulla on paikat niin paskana jo, että... Mikä eikä se? mä, ja bokraaminenkin on vähän se... Tiedätkö, jos mä lyön ohi, niin voi helvetti mua sattua näihin näihin kyynärpäihin, kun ne on vähän sökönä. Ne mutta. on sökönä. Eikö, eik sulla on kerran mennyt hauis ennen jotain keitsiä tai jotain, joku tämmöinen oli? Joo, muistan, kun sä, sä tota, lämmittelyssä niin löit pistareita Joo. aiemmin silloin päivällä. Joo, se oli se, mikä se on se pienempi jänne tuossa se... Tästä menee kaksi. Tässä on se iso jänne ja sitten se snadimpi menee Joo, ja se, irtos, se irtos, se sieltä. Ja se oli, oli aika kovat painovedot ollut silloin ja sitten päivällä lyötiin pistareita tilaa keitsiin matsiin. Olisi pitänyt ottaa sitä Jakubovskia vastaan. Ja, mm. no ei, ei mitään. Se jää haaveeksi. Se jää haaveeksi. Mutta kyllä mä pokraa on vielä pystynyt sille kohtalaisesti. Mä kävin tuossa ekan korona jälkeen vielä ton Pro Boxing Finlandin jätkien kanssa lyömässä ja vielä ei tarvinnut hävetä yhtään. Mutta onhan mä vaan ja En mä voi ottaa enää niin hirveitä skodeja kuin nuorempana. Tuleeko sulla päänsärkyä? Ei, mutta mä en muista oikein mitään. <laughs> okay, <laughs> se, se, tavallaan pere, <laughs> se, se tavallaan kertoo siitä <laughs> jotain, että sul on, joko sulla on toi välimuisti täynnä <laughs> siellä, tai, tai sitten se on ottanut vähän kolhuun. Kyllä se varmaan on ottanut vähän kolhuun. Mulla siis, äh, mulla on enemmänkin niin noin pystyhommelit jäänyt sen takia, koska mun rupes tulee päänsärkyjä. Ja siis semmoisia päänsärkyjä, että, että ei ne mitenkään hirveän pahoja ollut, mutta kumminkin semmoinen, että jos sä tiedät, että iltaisin on päänsärkyä treenin jälkeen, niin tajut, että okei, okay, ehkä tämä ei nyt ole enää hyvä juttu mulle. Mä vähän niin kuin lopetinkin tuossa yhdessä vaiheessa, mä, mä lopetan tänne, että mä, mä teen vaan, mutta sitten altti puhuu mut ympäri, entinen ammatti niin. nyrkkeliä. no sitten me roiskittiin, kymmenen erää siinä, siinä lei aivan raivona Altti otti muuten lukukin siinä kesken harjoitukset. se on kuitenkin semmoista aika raikasta jo se meno, niin kyllä mä olin niin kuin kaksi tuntia sen treenin jälkeen semmoinen jurrinen olo, semmoinen että ei oikein muista, autoa, ja niin ei se mitään terveellistä Ei. Mut, ja miettis muka, sitä, että, no. että se me autorattiin siitä. Joo, joo, joo. joo. <laughs> Mutta se on, on se vaikeaa lopettaa se kokonaan. Se, se on niin kyrväkästä. Jotenkin. Se niin, on, se, se, on, se, niin se on, se on jotenkin, niin kun, mun mielestä se on, se on niin alkukantasta. Ja nimenomaan, sä, sä käytät sanaa kyrväkästä, mä ehkä käytän sanaa alkukantasta, mutta mä veikkaan, että me <laughs> niin kun, puhutaan samasta, puhutaan asia. samasta <laughs> asiasta. Et, et, se on jotenkin niin puhdasta se, se, se mies vastaan mies Joo. otteleminen. Se, kyllä, kyllä siinä on kuitenkin varmaan meidän niitä perimmäisiä viettejä, niin. kuitenkin semmoinen selviytyminen ja semmoinen, sitähän siinä niin kuin vaikka sitä leikin kautta harjoitella, niin aika tosissaan siinä sit kuitenkin vedellä. Kyllä, kyllä mä niin kuin altistakin tunnen käsistä, nyt se lyö mua aivan niin paljon, että <lopuhelmista> lähtee noista käsistä. <lopuhelmista> se ei ole semmoista nättiä <lopuhelmista> neppailua niin, vaan. Niin, kyllä sen verran sitä tehnyt, että sä tunnet sen vaan. Joo, mutta kyllähän se niin kun, mä veikkaan, että et, et siitä ei niin kun mä tiedä pääseekö siitä koskaan irti, että siinä on joku, semmoinen, niin kun, joku semmoinen, semmoinen tarve tavallaan testata itteensä, että, että pärjääkö vielä tässä hommassa. Semmoinen, mikä itsellä huomaa, semmoinen, kun nyt joutuu jo valkkaan niitä tyyppejä, mm. niin se on semmoinen vähän, sekään niin jotenkin miehisyyden päälle, kun ennen ei ole väistänyt ketään ja nyt se, se ei ole vaan mahdollista enää, niin niin sitten tulee siitä vähän semmoinen hiiriolo tai semmoinen semmoinen jotenkin, en mä tiedä. Sellaisia no joo, kyllä mä ymmärrän, mitä sä tarkoitat. Ja, ja tota, niin kuin sä sanoit toi, että, että ei tarvinnut hävetä, kun kävi siellä ottaa niiden Proboxing-tiimin äijien kanssa, niin, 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 mullekin se on vähän sama homma, että, että, mä tavallaan niin teen se, että mulla on semmoinen tarve, osoittaa itselleni, että mä pysyn vielä ikään kuin matkassa. Tai että mä pystyn laittamaan kampoihin, ettei ei se ole ihan semmoinen täys ylijuoksu. Sitä jotenkin, esimerkiksi varjonyrkkeily, kun oma se semmoinen tavallaan, mikä mun mielestä on makeen näköistä tekemistä, niin, niin tota, mua hävettää se nykyään, kun se voi ulkopuoliselta näyttää vielä, että toihan vetää ihan okosti, mutta mä oon itse semmoinen niin muumio ja semmoinen niin kuin ihan semmoinen kehari, kun mä heilun siinä, niin, niin sitten mä käyn yleensä kisiksellä ihan aamulla, että siellä ei ole, ettei kukaan näe. Näe, näe sitä ja sitten teen, teen niitä hommia. On siinä kaikkea tuommoista. Joo, se, mulla on vähän toi sama ja. homma, kun mä yritän jotain voimisteluhommi, tällainen voimisteluhommia op oppia itselle, niin kyllä mun pitää tehdä se multa piilossa <laughs> sitten, että ei kukaan vaan näe sitä. <köh> Mutta sä et käy painimassa. Mikä en... sulla oli paskana? Ei kun se on kyynärpäät ja... Kyynärpäät ja sitten mulla on se koko rangan mitalta muutoksia. Se, mulla kävi semmoinen yksi mustavyö vetää mun kanssa. Mä en muista sen kundin nimeä. Me tehtiin joku podcast tai joku YouTube ja joku video Semmoinen kiinteistövälittäjä. Jotain poliittista ohjelmaa hän teki. Niin tota, okay, no, no, hänellä oli mustavyö ja hän oli menossa jokin. SMI ja kävi niinku viimeistelytreenit mm. vetää mukaan. Mutta en mä mut voi sanoa niinku rehellisesti, että se nyt niinku mitenkään painitaan aina. Joo, ei tota, kyllähän se niin menee, että tietyt tommoset... Mulla yksi työkaveri sanoi, että sulla on tappajan mieli, mutta anteeksi antajan kroppa, kun se rupeaa menemään paskaksi. Et haluu niin. kyllä vielä, mutta kroppa antaa ja myöden. Niin, niin sitten joskushan se sujuu aika kivasti se painikin muulta, niin sitten jotenkin se ehkä sen Homman harrastaminen sillä tavalla vanhoilla päivillä, niin se ei ole kivaa. Mm. Mieluummin bokrailee. Mitäs, mitäs puntti? Mitä sä teet puntilla? Mulla on suunnilleen nelipäiväinen semmoinen ohjelma. Mä käyn koko kropan läpi. Ja tota... Joo, semmoinen. Joka päivä mä nyt jotain jumppaan kuitenkin. Niin. Pysyt kunnossa. Joo, joo. Mutta ei nyt mitään raivokuuritusta enää ja <lopituksella> parin sanakilla rauta. Ei <lopituksella> Missä ole. menee peruskuurituksen ja raivokuurituksen ero? Sellainen korvaus, korvaushoito. O okei, tyyppine. okei. Korvaus, korvaushoito. <lopituksella> se on niin semmoinen ok. <lopituksella> <lopituksella> Mutta raivokuuritus on sitten semmoista, että se menee krammoissa se tavara <lopituksella> pakara. Et siihen on, mä kokenut senkin. Kyllä mä muistan, se perse oli ihan kuin semmoinen, kun siinä olisi ollut tuommoinen tuuma viinirypäle terttu siellä niinku pakaralihaksen kohdalla. Sit mä muistan, kun ne kotiloituu sinne ja mä etin sitten hieroja, hieroja tota, että kuka puristaisi ne auki. Ja oikeastaan ainoa semmoinen mm. on painimaajoukkojen hiero ja Hannu Kuronen. Siellä on ihan hirveät näppivoimat. Ja sitten sä menet sinne asiakkaaksi, moi Hannu, voisit sä hiero mun perhettä? <hankaan> Hannu katsoi. Mulla on niin, kotiloita. Mikä mies. <hankaan> Joo, mutta sitten kun se selvisi hänelle, mikä oli ongelma. Niin Et mikä mies oli? Niin, niin hän hoiti asian kuntoon. No niin, käytkö vielä Hannulla hiero tuttua Ei, Siinä pitää syödä jotain särkylääkkeitä, ennen kuin sinne <coughs> menee. Se, se on, ennen ja jälkeen. Se on psykopaatti. on ne psykopaattipisteet koholla. <tos> <tos> Hei, äh, tämä sun elämä, kun se on muuttunut tosi paljon, ja, ja tota niin, muun muassa sä teet äh, Rosvo ja poliisi podcastia Kale Puonin kanssa, niin ja sä tutustua näihin poliiseihin, jotka en, ennen ehkä niin pelas vähän toista, toista, puolta. Niin miltä sä, oot sä löytänyt niistä jotain semmoisia piirteitä ylipäätänsä poliiseista, jota sä et tiennyt aikaisemmin olevan? On, tosi paljon, että eihän, eihän, se ole mahdollista. Tai niinku, et sä voi veljellä mikä kyttien kanssa, kun sä oot konna hommassa. Mm. Sä, sehän on niinku, se voi käydä sun terveyden päällä aika rajusti. Niin tota, jonkun Kustasperi Harrin kanssa, niin eihän meillä ole niin ihmisinä juurikaan hirveästi eroa. Pieniä eroja vaan, samalla lailla hän, hän, on treenannut Japanissa, miten äijää pannaan mm. tonttiin Ehkä aavistuksen verran fiksumpi. Me joskus käytiin sellainen keskustelu, että kun hän ajoi autolla ja sit joku tötöili siinä ja sit hän näkee, kun se silmin haastaa hän, niin hän niin kuin pari sekuntia miettii, että mä nousen tuosta autosta ja vedän sitä Kaaliin. Mä en ole noin välkky, mä varmaan nousisin autosta ja vetäisin sitä Kaaliin. Semmoinen pieni, pieni ero siinä. Tota, Kalen kanssa, niin mulle se oli tosi iso henkilökohtaisesti se semmoinen muutos, että ruvetaan tekemään duunia kimpassa, koska vaikka Kale ei näitä voi myöntää, niin se on jahdannut mua aivan raivon. <hysy> Jari Jarnion kanssa yeah. joskus, joskus. ja, ja tota, Sitten me tehdään niinku duuni, Se, ihan se eka kerta, kun me tavataan kahvilla, niin että joskus olisi voinut henki että sä käyt kalenkaa kahvilla. Varsinkin mm. niin, että sä et kerro siitä omille, niin. että sulla on tämmöinen tapaaminen. Että joku vaan näkee sut jossain, niin ois, mitä helvettiä tuolla tapahtuu. Miten, miten teidät saatettiin yhteen? Uh, Power Media pyysi mua tekemään podcastia. Ja tota... Kun se Taistelijat meni niin Joo. hyvin. Ja... Sitten ne ehdotti mulle Late johansson mistä mä, mä olin sitten, mietitään vielä, kun Latella on niitä jeesus hommia mm. Joku tykkää, joku ei tykkää. Se, sä rajaat sillä helposti kuulijoita turhaa pois. Mm. Ja sitten me ollaan oltu tavallaan samalla puolella. Niin, musta siitä ei saanut niin kiinnostavaa. Sitten mä itse ehdotin, että hei, kysytään Kalea. Ja, tota, ja, hän... ja, ja sä, sä siis... Ää... Ehdotit Kaleen suoraan. Joo, koska me ollaan molemmat Basaarin kirjailijoita. Sitten joo, mä joo. otin siihen mun lapsuuden kaveri Kustantajaa mm -hmm. yhteyttä ja sanoin, että juttele Kaleelle, puhu se ympäri, että mun kanssa olisi kiva tehdä tämä homma. Ja hän toimi niin ja sitten me tapa, tavattiin Rokkimäkissä ja meillä meil niinku kemiat ihan näin. Me, kun meillä on katsossa miljoona tuttuu yhteistyötä tuttuu. Ja tota, Köhö. siinä kävi semmoinen homma, hän puhui yhdestä rosvosta, että se flippasi aika pahasti ja näin. Sitten yhtäkkiä hän vinkkasi silmää. Koska mä tiedän, että Kalle tiesi, että se oli mulla töissä se rosvo. Niin meillä oli semmoinen hyvä huumori, mutta mä en ole koskaan palannut siitä hommasta tai mitään tällaista. Mutta, mutta hän antoi ymmärtää, että mä tiedän tämän, tämän kuvion. tän kuvion. Tämän tarinan. Niin, niin meillä löytyi semmoinen kiva, kiva yhteistyö yhteistyö siitä. Ja tota, onhan se varmaan ihmisillekin sille, että sit tutkaillaan molemmasta vinkkelistä sitä asiaa. Mm. Joo, mun mielestä mm -hmm. se, se on just se, se, se kiinnostava puoli siinä teidän podcastissa ja ylipäätänsä siinä teidän, teidän työssä, mitä te teette, niin on, on, on se, että se, sitä katsotaan vähän niin kuin kahdesta vinkkelistä. Ja mun mielestä se jotenkin monipuolistaa sitä, sitä ajattelua tosi paljon. Esimerkiksi mähän saan paljon ää, palautetta siitä, että mulla käy entisiä rosvoja täällä, täällä tota noin, niin mun, mun vieraana. Sitten tulee ihan suoraakin palautetta, että se saattaa tulla johonkin Facebookiin, että no mitä vittua se nyt on mun kanssa istut, että se on tehnyt sitä ja se on tehnyt tätä. Ja mä oon niin kuin, että vittu, että Sä, sä et nyt vittu tajua tätä hommaa, että et, et mikä tässä on kyseessä. Et, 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 et tässä, on, tässä on, tässä yritetään kuulla Immun tarinaa, tai se mitä mä yritän saada aikaiseksi on, on, on kuulla sun tarinaa ja jakaa sitä eteenpäin ja, ja, ja samalla esittää sulle niinku maalikon asemasta kysymyksiä. Ja, Näin, sun tarvi, ja, niin ja, ja jengi, jengi mutta siitä, että mä teen sen, tiedätkö hei, teet niin tai näin, niin se on jonkun mielestä. No näinhän se aina menee. Se, mä ymmärrän, että sitten siinä tulee kaikki tuommoisia juttuja, että rikollisella annetaan media-aika mm -hmm. media ja näin. Ja, ö, se on yksi näkökanta. Ö, joka on lukenut mun kirjan, niin se on aika kriittinen rikollista elämää kohtaan. Ö, mun, mun pointti siinä kirjassa on ollut se, että mä kuvaan sen niin rehdisti kuin voi, olla sen vankilaajan ja sen rikollisen maailman, niin sitten jokainen voi funtsia, että onko se niin fantastista olla siellä, onko siellä niin siistiä. Ja, ja mulla onkin siinä varmaan yhdessä kohtaa oli ne että jos joku nuori lukee sen kirjan, niin miettis vielä pari kertaa, jos on semmoisen kohdan kohdassa elämässä, että miettii, että lähdenkö mä noihin, enkö mä lähde, niin tota, musta siitä saa semmoisen ihan, kivan oppaan siihen, että ei kannata. Mieti jotain muuta, muuta elämässä. Sitten tietenkin, jos se kirja olisi semmoinen, että vähän kuin joku Cheekin biisi, että luulet sä James Bond, jotain samaa mm. meissä on. Onhan semmoisiakin kirjoja. Niin tota, ensinnäkään ne ei yleensä myy kovin hyvin, jos ei kirjas ole mitään vastakkain asettelua, mm. se, semmoista. Että, mutta semmoisethan on tietenkin lähtökohtaisesti aika perseestä, missä ihannoidaan sitä asiaa, että siinä olisi jotain semmoista, että sä oot saavuttanut elämässäsi jotain. Mm. Joo, siis mun mielestä se on, sullahan pitää olla, olla tavallaan ää, joku ikään kuin syvempi syy siellä niin tekstin takana olemassa joku, joku, joku sanoma olemassa siellä. Ja mun mielestä jos mä luen sun kirjoja, niin se, se, ne kuulostaa siltä, että ne on kirjoitettu ehkä semmoiselle äh, rikolliselle tai rikollismielelle, koska te käytätte samaa kielenkäyttöä ja, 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 ja tämmöistä. Mutta se sanoma siellä tekstin takana on kumminkin se, että tämä ei nyt kannata. Onko mä oikeassa? Joo, itse asiassa toi meni vähän vahingosta, toi koko aihe. Mun piti ensin tehdä kirja sille, että mä haastattelen eri rikollisia. Ja kyhän niistä kirjan, että siellä on vaikka kymmenkunta vankia tai entistä rikollista ja kuvaa niiden tarinan. Se oli aivan liian haasteellista. Ihmisillä on hi hirveä näkemys, niin kuin miten se oma juttu pitää kertoa. Kaikki oli mun, mun tapaan syyttömiä, mutta oikeasti syyttömiä. Mm. ja, ja tota, ö, ö, Mä huomasin vaan, että ei tästä tule mitään. Että mä, et paskat, mä vedän itse. Mä, mä, kerron itse, miten se menee. Ja sitten se on niinku tietenkin helpompi toteuttaa. Ja sitten siitä muodostui se, että hei, tästähän mä saan myös sanoman ihmisille sillä tavalla, että kun se siellä oot siellä viisi vuotta semmoisessa paljusellis leikit sun pissa ja kakan kanssa, niin se ei olekaan ihan niin siistiä. Mm. Sä huomaat, että ei tässä rikollisessa maailmassa olekaan mitään klamouria, siihen vielä muutamat ohivedot ja muut rottailut siihen päälle, niin tota, ei se kannata. Se ei vaan kannata. Niin, se on niin kuin tossa kun puhuttiin noista arvoista ja, ja esimerkiksi selkään puukottamisesta, niin, niin, niin sehän on, sehän on semmoinen, joka, joka varmasti toistuu tuolla rikollismaailmassa ja niin kuin tapahtuu siis ihan siviilimaailmassakin niin kuin se, että puukotetaan toisia, toisiaan selkään ja, ja, ja tuommoista, niin mä voisin kuvitella, että se on siellä vieläkin yleisempää sen takia, että käytetään ikään kuin niitä nuoria tulokkaita vähän hyväkseen, että meissä nyt istuu tämä tuomio kuin, kuin mitä mä oon tehnyt ja, ja, ja tämmöistä. No eihän se, mä, mä koen, että me ihmiset ollaan vaan vähän petoja ihmisiä. Mm. Me, me tehdään työelämässä, me pöllitään toistemme duuneja ja rottaillaan ja mm. petetään aviopuolisoja. Mitä milloinkin. Konnamaailmassa ne sanktiot on vaan hirmu paljon kovemmat. Että sä äh, ATK-suunnittelijan viet jonkun toisen duunit, sä, sä tuskin joudut teho-osastolle siitä hommasta. mitä siellä, siellä joutuu tekemään. Mutta ihan Ihan samanlaista rottailua se on. Mä, mä oon itse saanut kokea ilkeitä temppuja siellä ja mä oon itse tehnyt niitä. Et mä, oon, mä oon ollut siinä pelis mukana. Se, se, miksi mä toitotan sitä mun väärää tuomioon, niin mun pointti ei ole missään vaiheessa se, että mä haluan kertoa, että mä oon syytön ihminen. Mä kerron sitä sen takia, että et se on likasta se, Peli. Älkää pelatko sitä peliä. Ne kytät on ihan vitun kierroja, kun ne rakentaa niitä juttuja. Ja ne rosvot vasta onkin älyttömän kierroja ihmisiä. Semmoisessa pelikentässä onnistumisen mahdollisuudet on hirveän pienet. Älkää pelatko sitä peliä. Se on niinku se mun sanoma niissä jutuissa mä, Se, mistä mä sain tuomioon, on se rahoitusjuttu ei semmoista rahoitusta ole ollut siinä jutussa. Se on porsaiden semmoista tarinaa, mistä mä oon saanut sen tuomion. Semmoinen virolainen kundi on myynyt velaksi huumausaine erään meidän presidentille Ari Ronkaiselle. Eli silloin se virolainen jätkä on sen itse asiassa rahoittanut sen homman. Mutta mä sain sellaisesta tuomion. Äh, mä oon kostanut Cannonballille taas silleen, että mä oon äh, ottanut talkoon hommina semmoisen JR-tuomion, että mä haluan kostaa niille. Se on kans tosi rottamainen temppu. Nyt, nyt järjestöä haetaan lakkautettavaksi, kun se on rikollisjärjestö. Mm. Et semmoista se vaan on se peli. Niin kuin. Uskotko karmaan? Uskotko siihen, että, että esimerkiksi, että, että kun sä oot kumminkin tehtailu rikoksia, mm. ää, niin vaikka se sait tämmöisen omasta mielestä väärin perustein tuomion, niin uskotko siihen, että, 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 se, saattaa olla niin kuin ylemmän tahon tuomio sulle, että nyt vittu opit ole? En mä usko mihinkään henkimaailman juttuihin, en jumalaa enkä mihinkään semmoisiin. Se, kun sä kaadut tohon, niin ei muuta kuin koukku leuka ja raato korpea, ja se on siinä se homma. Öö, Mutta mut, mä oon samaa mieltä sun kanssa siitä, että mä oon tosi onnellinen, että mä sain sen tuomion. Se, se on vaan kestänyt monta, Vuotta mun päässä niin työstää sitä, yes, niin. Niin, koska, koska mä koen, että se tuli väärin, mutta mä oon, mä oon tosi onnellinen, että mä sain sen tuomion, koska mun elämä on sitä kautta paljon parempaa. Se, se oli hyvä, että se tuli. Mä, mä en olisi olis lopettanut ikinä sitä ilman sitä tuomioa. Mä en olisi semmoinen ihminen kuin mä oon nyt, että... Se on jo iso asia se, että mä oon absolutisti. Kyllä sä nyt muistat, no, milloin muista. mä oon ollut jossain no. ja, Sehän on ihan semmoista leikkiä. Kyllä. Siitä. Niin, jengi sai saipannuu ja mitä kaikkea siinä sitten tapahtuu. Ja, ja, no. ja sulla tuppos yleensä menee vähän kauemmin kuin meillä muu, muilla niillä, <coughs> niillä, niillä Pari-kolme päivää, niin. niin. Joo, joo. Se on juurikin näin. Niin, on, se aika paljon erilaisempaa. Tietysti sä oot vähän sit myös erakko. Miksi sua su- so soiteltaisiin johonkin saunailtoihin, kun sä oot vähän kummajainen, kun sä et juokkaa. Niinku. Et tietyllä tavalla se niinku, sillai, <coughs> vähän eristää, mutta tämän ikäisenä, kun on sillä jo niin, niin... Jo jos mun perhe, Mun ei tarvi olla sen perheen ulkopuolella hirveesti, niin mm. pitäisi olla joku vitunmoinen sosiaalinen verkosto, minkä kanssa on tekemisissä, niin en mä niin menetä mitään. Ehkä se menee niin, että, että, että vähän niin kuin, mm. tiedätkö, kun, kun sä oot lapsi, niin silloinhan se, se, se piiri on tosi pieni, eli se perhe on kaikki kaikessa, ja sitten kun sä rupeet olemaan vähän vanhempia ja sulla on omia lapsia, niin sitten se Taas rupeaa se piiri kaikki kaikessa. Et siinä välissä on sellainen ikään kuin ajanjakso, jolloin se, se, se sosiaalisuus ja, ja, ja kaikki se on tosi tärkeää. Niin no ja eihän silloin, silloin tavallaan omat kaverit ei ole väärässä. Sä et mm. kyseenalaista niiden temppuja tai tekemisiä. Mm. <coughs>, toi on mun, mun kaveri, tämä menee näin, tää asia. Mm. Ja se on juurikin noin. <coughs>. Miten sä päädyit absolutistiksi? Mä yritin silloin, kun lomat aukesi lin, linnassa, niin siinä tuli sitten väkisin se joku kolmen vuoden tauko, kun et käytä alkoholia. No sitten mä kokeilin ottaa ja mä oon niinku parin mukin jälkeen, tiedätkö mun ässä suhahti jo ensimmäiseen juoman jälkeen, mua vitutti ihan hirveästi. Sitten, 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 niin tota, ja sitten parin jälkeen mä olin niinku keskeytyskondissa, kun sä et oo käyttänyt sitä monen ne, vuoteen. Niin sit se vaan siitä tuli, että ei, ei tämä ole enää mun juttu, ei, ei tämä siistiä. Niin ja semmoisen jälkeen kävellä takaisin sinne linnaan, kun se linna on muutenkin aika epämiellyttävä paikka, että sulla on hirveä krapula, niin en mä vaan, mä ajattelin, että nyt jotain muuta, muuta välillä. Ja sinä aikana sit Jonnas tuli absoluutisti, mun isä ja äiti on absoluutista, ja Jonnan vanhemmat on kaikki... on, kaikki ei ole semmoista, että jossain et syödään vaikka, että siinä olisi jotain viintä tai jotain, niin se olisi tuntunut oudolta silleen, että mm. mä rupean tässä nyt kaataa. Ei ainoa, joka niin, ainoa sössöttäjä siinä <laughs> sitten. <laughs> Joo. Ei kai, kyllä mä veikkaan, että se on sulle ollut ihan oikea päätös. On. Päätös ja, ja eikä olisi se monelle muullekin oikea päätös. Ja, ja kyllä mä oon ainakin huomannut itse, itselläni, että et, et, et jotenkin se, se juhliminen ja vailaaminen aina kuulunut nuorempana elämään. Mutta mut ehkä se on nykyään sellainen, niinku, että et se, se on eletty se aika, eikä mulla ole sellaista, en mä koe tarvetta, että se johonkin. Ei sano, ainakaan mä en sano enää sellaista nousuu. Niinku mm -hmm. Mä vä, vä, väsyin vaan. Ja tota, Sitten just toi, että mulla on noin kaikki demonit aika hyvin hallussa tälleen, mm. mutta mä tiedän, että ne on täällä Et mun sisällä. Niin, niin, sit kun sä ottaisit viinaa, harkintakyky laskisi, niin hei, otetaan tuossa taksialle, mennään vähän selvittelemään näitä. Joo. Vanhoja. <laughs> niin, Mit, Sait pitkää ovella. Oot sä vielä palaamassa joskus ovelle? En Pystyykö var... tommosen, ta, ta, miten se menee? Pystyisit palaamaan ovimieheksi, jos sä niin haluaisit? silloin kun mä oon käräjiltä päässyt pois, Joo. niin mä palasin takas portsariksi. Joo. Ja poliisi soitti paarikärpäseen, että jos mä oon siinä ovella, niin ne vielä anniskeluluvat koko yökerhosta. siellä juodaan limonaadia sitten sen jälkeen ja siihen se loppui se mun oviura. Mira soitti itkukurkus mulle, että hei, me voidaan ei pitää sua mitenkään, että kytät vie meidän anniskeluluvat. Ja, no se ei ole kovin reilu temppu, mm -hmm. mutta tota ihan hyvä, että se tapahtuu. En ole, ole menossa takas koskaan. Se, semmoinen ammattikunta, mihin mä olen kuullut, ei semmoista ole enää. Se on pilattu se ala. Mm. Eihän se hirveän kauas rosvosektorista me Mehän lyötiin kaikki rahat liiveihin, kun silloin maksettiin kaikki käteisellä. Mm. Äh, mutta ajatkin on toiset. Nykyään maksetaan jollain pankkikorteilla, ne ei ole jollain kännykkäsovelluksella. Niin se, se ala on niin paljon semmoista terveempää. Meillä oli aina kasa seteleet vaan, ja me paljon firmalle. No ei, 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 me, ei nyt, ei laiteta paljon, kun mun pitää toi prätkä osari hoitaa. Joo, panna liiveihin. Mm -hmm. Se on niin tämän tyyppistä se touhu. Sitten, sitten niitä rupes tulee aika paljon niin käräjille mennä aika pienetkin jutut, että ethän saisi nykyään enää koskea ihmiseen oikeastaan ollenkaan, mutta silti sun pitäisi pitää sitä järjestystä jotenkin. Niin se niin. on aika vaikeeta nykyään ja mä oon monta kertaa miettinyt just tota, että et, et niin kun, äh, itsekin kun kumminkin alaa nähneenä, niin, niin tiedän, että, että se, se käteisellä pelaaminen on ollut se juttu siinä sillä alalla ja, ja, ja näin, mutta mut sehän on kaikki poistunut Nykyään. Joo, ja hei silloin kun mä oon kokeillut. Onko sitä edes olemassa enää? Mä, en mä usko, en mä ole käynyt katsoa paariin vuosikausiin. Mutta tavallaan just joku rähisiä, mä aina kuristin siltä mm. tajuveke. Sen lähimuisti katoo se lähtee, savet housus kävelee siitä kotiin, eikä se edes muista miksi se oli vihane. Öö, nykyään sä linnassa niistä mm. hommista, että tota, semmosta se on, ajat muuttuu. Ois se hei synkkää löytää itsensä siitä tuulikaapista ta sillä tavalla. Vois se olla. Vois se olla. Ehkä jo synkkää löytää. Mutta mut kyllä mä sanoisin, että et, et mulla henkilökohtaisesti se on, se on ollut niin myöskin hyvää aikaa, kun katsoo taaksepäin. Siitä oppinut tosi paljon sitä. ajasta. Joo, sillä kyllä. Ja ihmisistä niin. yleensä. Joo, joo. Silleen se on hieno koulu käydä. käydä tota. Se on hauska joku pikkujouluaika, kun joku Toimistotäti vetää hirveät jurrit ja se on oksentanut jonkun 12 litraa punaviiniä siihen, siihen. ja sitten sä mietit, että sun lähteä. Minä en voi olla humalassa, koska minä käyn kerran vuodessa ulkona. Minä otin yhden lasin, mutta silti siinä on se joku 12 litraa. Joo, mä, mä törmään noihin vieläkin jonkun verran tuolla palalaitoksella, kun ambulanssissa on, niin, niin, niin törmään noihin samoihin, että, että... ei... ei. Tämä tyttö ei ole juonut kuin kaksi siideriä, että ei se voi olla noin jurissa. Se on ihan varmaan saanut jonkun tyrmäystipan nyt, että käy nyt tsekkaassa. Ja sitten sä puhalutat sen ja silloin joku kaksi promillee siellä. Mutta mut on se sitten, sit kun ajattelin sitä loppupätkää, että kun oli vaikka joku Royal Onnella, mikä veti kolme ja ihmistä. Mm. Ja se tuli illan aikana kaksi kertaa täyteen. Siellä oli niinku raivonasta porukkaa. Niin sä tiesit, että kun sä meet duuniin, niin sata tänään kymmenen myllyä. On mm. no, sehän henkisesti aika semmonen oh. aika kova, kova paikka semmoinen. Sitä ennenhän se oli mulla kanssa, silloin se oli Control nimellä. Sinne mentiin metallipaljastimen läpi sisään, kun yksi portsari oli saanut vei, veitsestä sille, että sillä oli tänne otsaa asti auki koko pää. Ja he, Hokelanto halusi, että et sinne mennään metallipaljastimen läpi sinne. No sehän ihan helvetin hidasta. Sulla pitäisi no. olla samalla kuin jossain lentokoneessa kymmenen niitä metallin paljasti, mm. että sä saat sinne pokaa tarpeeksi. Kaikki tommosia. Ne oli vähän raskaita aikoina. Loppuun. No varmasti joo. <coughs> miltä jos ajatellaan näin, mä päästän sut kuule treffeille tässä ihan just, kun sä, sulla on, sä oot menossa vaimos kanssa kahville tai mihin te olitte menossakaan, niin miltä, miltä sun tulevaisuus näyttää? Jos ajatellaan nyt <coughs> vuotta eteenpäin, kaksi vuotta eteenpäin, silloin kun me nähdään täällä seuraavan kerran, niin, niin tota, miltä sun tulevaisuus näyttää? Mitä on suunnitteilla? Mulla on se kolmas kirja tulossa ensi syksynä. Rosvo ja poliisi podcasti on pyydetty uutta tuotantokautta. Sitten mulla on tossa... vieraat mietitty? Ää, eikä liksoistakaan sovittu eikä mitään, <laughs> mutta semmoinen komea tuotantokausi on pyydetty. Ää... Sitten mulla on semmoinen matkailujuttu kehitteellä. Oho. Mut mä, mä sanoin että se on todella kova. Se on todella kova. No mut, siis mut, pelkästään äh. se, että sen nimi olisi immu matkalla niin, niin, niin kyllä mä kattoisin sitä. No me suunnataan Harley Davidsonilla tuonne tsetsenia ja tavataan valtion päämies käydään vähän treenailla hänen salilla. Sieltä mennään Krimille tämmöisiä juttuja. Oho. Siellä on itse asiassa Abhaasian mafia avaa meille sen raja, että me päästään, ajan ajaa siitä. Tämmöisiä juttuja mä kehittelen ja niitä sitten pääsitte seuraamaan YouTubesta nyt ainakin, mutta katsotaan nyt mistä muualta. Mahtavaa. Tähän kuulostaa hyvältä. Sitä <laughs> mä Hei, kiitos kun tulit Immu. Oli taas pitkästä aikaa kiva nähdä. Ja kiva kuulla sun tarinoita. Niitä <laughs> löytyy tota, Sut löytää Instagramista, Facebookista, tämmöisistä. Face tämmöisistä. käykää kuuntelemassa ää, Ros Rosvoja ja poliisi podcast. Sieltä löytyy tosi mielenkiintoisia jaksoja ja, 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 ja. Käykää seuraamassa Immua ja ennen kaikkea ostakaa sen kirjat. Hyvää kiitartu. Kiitos. Nähdään taas. Kiitos teille hyvät katsojat. Nähdään. Olis nyt, et sä voi jättää häntä roikkumaan. Ah. Oh. Pam. <laughs> Sielläkö se oli? Siellä se. Mä olin täällä piilossa.